Kuuluuko sinne yhtään mitään? Hän kirjoitti paskaa ja flamenco vain soi. MV-lehdessään sairaan valheen konstruoi. Hän niin hovalta sai niin monet miehet maan. Mutta natseille oli nalle karhu vain. Kaikki tiesi, puhuttu ei ääneen. Ego kasvoi, kuka ties. Monta kertaa katselemaan jääneen kuului toinen mies. Janitskin suoltaa sontaa eetteriin ja rasisteja hypnotisoi. Janitskin Barcelonan mokuliin, idioottien rahat hän joi. Mies oli uskottuin, hän Juhan Beckmanin. Mutta käskynsä suoraan Putinilta sai. Hän valehteli niin ja keksi faktojaan. Oli sellainen, ettei usko koirakaan. Eteen otti moni sauva silloin, hiljaa kuiski moni suu. Kuinka montaa kosketteli illoin, tuskin paljastuu. Janitskin karkureista niljakkain, musta maalaaja vainoa vain. Janitskin Goebbelsiä apinoi ja nettikansaa niin agitoi. Hän julkaisi paskaa ja puhelinkin soi. Kautta Andorran poliisiakin kaihtoi. Hän päivitteli vain ja mietti siirtoaan. Uhrin seuraavaan hän jo iski silmiään. Kenpä oisi hölmö hyödyllisin, ellei Marko Maidanin. Markkinoinnin hoitaa Suomi ensin, ilmaiseksi tietenkin. Janitskin sankariksi nostettiin, presidentistä he unelmoi.